No heipä hei, se olisi Mikko Swixas 2 täällä taas ja nyt jatkettais tätä Minecraftia vähän se. Ja näköjään nämä kaikki koirat on teleportannut ulos tuolta, joten tulkaapa tänne. Täällä on ovet, tulkaa. Istu. Sitten kaikki muut. Tulkaa tänne. Kaikki koirat. Ja sitten myös tulkaa tästä rengestä tälleen näin. Tulkaa. No niin. Tule nyt vipa. Toi viimeinen. Ai kun niitä oli vielä kaksi. Viimeiset 2 koiraa sitten. Miksei ne tulee? Noniin. Sitten. Hypätkääpä vähän tänne päin. Tulee nyt. Onko joku hyökännyt sun kimppuun? On näköjään. Saakeli. Et liiku. Sitten työnnetään sinne. Musiikkia vähän hiljemmalle. Pystyykö se... No voi että. Tulee nyt. Freak. Tehdään näin. Istu koira. Oi että. Mä tönäsen sen pian tonne mun kaivokseen. No voi että. Tehdään sitten näin. Nyt me... No voi! Tehdäänkö... Joo, tähän tulee nyt reikä. Noin. Ja sä meet siitä sisään. Niinku, noin. Mä en tajua miksi nuo koirat aina värillä teleporttaa täältä pois. No joo. Viime kerralla tehtiin mahtava miekka. Ihan mahtava, joo. Ja toi timanttikypärä piti enchanttaa, mutta... mä vähän niinku... tässä odottelen. Tai no, mä odottelen tässä yötä. Nähdään kohta. No niin, ja jatketaan. Nyt on yö niinku ihan kohta tulossa. Aurinko laskee ja kuu nousee. Kohta voidaan alkaa keräämään vähän. Miksi mulla on peacefulilla? Niin, voidaan alkaa kerää vähän expaa. Tuolla on lehmiä. Kuolee. Noin. Hyviä lehmiä olette. Tapetaan 1. Kaksi sittenkin. Nyt. Koska mulla on toi looting 3, niin mä saan kaikesta paljon kamaa. No niin, nyt on yö ja viholliseten pitäisi alkaa tulla. Siellä on eka. Tapetaan tällä, koska mä en halua tuhlata tuota mun toista ja laitetaan ääniä vähän hiljemmalle. Joo. Oho! Kultamies on tuolla. Eikä se oli luuranko. Tai ton mä tapan... Oho, odotappa.
Tapetaan toi creeperi tosta välistä. Ja sitten nää voidaan tappaa ihan käsillä. Tai miekalla siis. Sitten tää pitää tappaa tällä miekalla, koska tolla on noita kultakamoja. Ja mulla on looting. Mitä mä sain? Kultaignotteja. No se on ihan hyvä. Ja sitten loput tapetaan tällä. Ai. Oh. Ammuppa sitä creeperia, yes. Voi että liikaa creepereitä. Tuu vähän tänne päin. Sitten creeper, toi saa ampua tän creeperin tästä. Frak. Voi että kun se ei onnistunut. Tää ihan sama. Tapetaan käsillä. Tai tapetaan sitten näin ihan normaalisti. Enderman. Tai mä tapan tällä, koska tällä tappaa paljon nopeammin. Ja mä haluan nopeasti expaa ennen kuin yö loppuu. Tuolla on lisää tollasia kultatyyppejä. Ja se on vielä zombi, ettei se voi lyödä mua kaukaa. Missä hämähäkki? Siellä. Oho, se tiputti ton kulta chestplaten. Se ei tiputtanut mitään kultakamaa. Tuuppa tänne maalle, niin mä pystyn tappaa sut helpommin. Niin. Lopeta juo. Mä aion yrittää saada 30 levua taas. Mä teen paremman jouskarin. Mä nyt hakulla haluan. Että kun on ärsyttävää kun noin tekee niin, tai ampuu niin nopeasti, ettei ehdi saa lyödä yhtään. Kuole. Ja creeper mun takana. Ei. Tossa on creeper. Niin. Missä on luuranko tässä lähistöllä? Mikä ampuu tuolla? Ai. Tuolla vähän lisää vihuja. Noin, ja sitten täältä vielä nämä. Tässä jaksossa mä varmaan vaan tappelen niin kauan, että mä saan 30 levua ja sitten... Niin. Niin. Täältä tapetaan hämähäkki.
Kulta-armorimies tuolla vähän kauempana. Ja näköjään Creeper pamahti. Noi Endermanit mä kyllä nyt tapa. Mihin se menit? Tulepa takas. Mitä? Se on tuolla. Et kai kuollut toi kultamies. Ei nyt, en kuole nyt. Fuck! Nyt käy hassusti. Nyt pakoon. Vedetään pihviä. Miekka esille ja... Kyllä on paljon vihuja täällä. Okei, nyt mä kuolen. En ihan kuollut. Miten sä pystyt osumaan muuhun? Ai että. Että nämä vihut on niin ärsyttäviä. Tai varsinkin noi skeletonit. Oho! Nyt on kyllä paljon noita nuolia mun päässä ja... Kuka ampuu takapäin nyt? Okei, nyt mä kuolen. No niin, vihdoinkin. Loppunut toi saakelin nuolien ampuminen. Sillä on palikka kädessä. Ei. No sit kävi noin. Nyt tähän. Näin ja sitten. Voi että nyt mä menetin puolet niistä expoista. Missä mä kuolin edes? Tuolla. Joo, täällä näin. Joo. Tänne levisin. Ei mulla kyllä... Mulla oli 19 levua, missä mun loput expat on. Täällähän ne. Juu. Ei ollutkaan. No voi. Että... Nyt et kukaan hyökkää. Ja mulla meni niin hyvin. Ei voi että. Tärsyttää. Joo. Ja nytten mä syön pihviä. Ja mä odottelen toista yötä. Koska mä haluan nyt sen 30 levua. Joo. Nähdään kohta. No niin, jatketaan. Nyt tässä on odoteltu jo
vähän aikaa, kun yö olisi tulossa, niin no, kohta alkaa vihutkin jo vähän niinku spavnailee. Joo. Mun pitäis mennä tonne Minecraftin asetuksiin ja laittaa niin, että näitä luurankoja ei spavnaa ollenkaan. Koska nämä on niin rasittavia. Niiden takia mä niinku kuolin silloin vähän aikaa sitten. Ja onhan mulla mikki päällä on. Olisi ollut vähän ärsyttävää, jos olisi puhunut tässä nyt kohta puoli tuntia itsekseen. Mä en varmaan kyllä näytä niitä kohtia, kun mä hypin täällä ja juoksentelen ja odotan yötä. Joo, mä varmaan leikkaan ne siihen kohtaan silleen, että ei tarvi teidän katsojen kestää sitä, kun mä vaan juoksentelen ympäriinsä. Missäs nämä zombit on? Oho. Tuolla on mun jouskari. Sä saat haistaa pitkä. Noi. Kamehameha! Kamehameha! Noni. Te kamehameha! Mummo pihallaan. Zombimies. Okei, nyt mä kuolen. Ai, että ku rasittavia nää luurankomiehet. Niin justi. Heti kun mä vähäsen odottelen tossa, niin sitten heti takana on joku 1 000 000 creeperiä. Noi. Nyt revitään kaikki nämä expat täältä itselleen. Kuolkaa nyt jo! Jeesus, kun on paljon expaa näillä. Ei kun expaa, kun helttiä. Kuolihan. Kohta on 15 levua taas. Ollaan puolessa välissä. Nyt. Annat sun jouskarin. Kun sillä oli... En kai mä kattonut Endermania. En tainnut kattoo. Niin, tietysti sitten työnnästään tuohon creeperiin. Oh. Voi kakka. Nyt mä kuolen. Mennään juostaan kauas. Okei, paussi! Joo, jatketaan. Siellä oli
Yksi luokkakaveri. Mistä mä sytyin tuleen? Oliko tos creeperi? Ei. Nyt. Mä odotan täällä kunnes mulla on heltit täynnä. Tai mä teen näin. Ampumaan reikä. Kuolee! Nyt näette mun mahtavia ammuntakykyjä. Ja nyt on kivasti heltit. Ei ollut täynnä, mutta ihan pian täynnä. Haista kakka kuule sinä. Luurangat on niin rasittavia ja mä säikähin sitä. Menkää pois. Noin. Kohta ollaan siinä missä me viimeksi oltiin. Tai yhtä paljon expaa. Kohta. Se oli jotakin 19,5 silloin. Ja nää luurangot. Skeletolit on niin rasittavia. Välillä tekee kyllä mieli niinku varmaan joku jo huomas. Mulla on tässä Two Menu Items asennettuna, mutta mä en käytä sitä. Niin välillä tekee kyllä mieli mennä tänne ja painaa tosta ja ottaa täältä mun eeppiset kamat ja sitten tappaa kaikki skeletonit. Koska katokkaa nyt! Niinku... Jeesus! Ihan hirveesti noita skeletoneja. Yksi on jo tarpeeksi. Noniin. Ja nyt tuli päivä, joten katsojat varmaan jo tietää, että mitä se tarkoittaa. Odotellaan seuraavaa päivää. Ei kun yötä. Joo. Luurangot lentää pois. Ai sulla oli kypärää. En kuole nyt. Nyt en kuole. Ammun teidät kaikki. Noin! Hyvä. Hyvä. Oh-oh. Noin. Nyt. Ihanat expat, tulkaa tänne. Oh-oh. Die. Nonni. Nyt. Mennään. Tai itse asiassa mä menen jo näillä levuilla
Ai niin, sieltä ei saa oikein mitään. Vielä näin pienillä levuilla. Tai no, mä menen Netheriin ja siellähän oli semmonen kiva Nether Quartz-paikka. Nyt mä teen vähän niinku näin ja noin. Mutta ei oo enää armoria ja tehdään uudet armorit, jos mulla on rautaa. Onhan mulla. Noin. Tuo pois. Oho. Nuo. En mä tarkoittanut heittää, mutta ihan sama. Ja me tarvitaan yksi rauta lisää. Niin kuin noin. Ja sitten noin. Joo, ja varmaan tyhjään niinku inventoria vähän tänne. Harrovit kyllä mukaan tullaan. Toi on täynnä. Missä? Niin, mun puut on täällä. Otetaan varmuuden vuoksi ton verran. Ja käytetään tästä niinku vähäsen. Tähän uusi chesti vaikka niinku tohon. Ja sinne kaikki nää tuo ei oo turhaa. Nämä. Tuo mukaan. Tuo pois ja tuo pois ja tuo pois ja tuo mukaan ja mihin mä tungin ne mun arrovit? Tänne varmaan. Tohon. Joo, ja sitten mitä mun piti ottaa? Ai niin joo. Muutama stäkki kiveä. Ja mä oon nyt valmis. Onko mulla anvilia? En mä oo tehnyt, mä tein anvili eka. Niinku noin ja sitten ja noin. Sitten noin. Ja noin. Anvyyli hyppää tohon. Mä katon yhden jutun. Otetaan toi timantti. Katsotaan paljonko tän korjaaminen vie. Too expensive. Mitä? Okei, tota ei voi korjata. Miksi mä kuulin Zombie Big Manin just? Mitä sä täällä teet? En tiedä. Enkä oikein välitäkään. Täällä on skeleton. Ei oo. Ai ja. Niin, täällä on tää mun sokeriruokovarmi. Me ole hiljaa. Sä et edes kuullut tänne. Tai no en mä sinne Netheriin nyt taida mennä. Vai meenkö vai en? Meen.
Mitä täällä on? No joo. Sit jos Ghasti ampuu mut laavaan, niin... Mä teen nytten varmuuden vuoksi näin. Että jos mä kuolen, niin mä laitan tän videon YouTubeen ja jos katsojat haluaa tai jotakin, jossakin niin jos katsojat haluaa, niin sitten mä voin ladata tän tuolta ja mä en menetä periaatteessa mitään. No voi että Ghasti. Oi. Tää on paha jutska. Niinku noin. Ei se yllä noin korkealle. Osuu! Tää ihmettä. Sekin osuu. Tuu lähemmäs vaan. No helpompi osua. Oh. Miten toi ei osunut? Noin. Oho. Ai. Täällä vähän räjähteli. Missä on se toinen Ghasti? No ihan sama. Ei se kyllä välttämättä ihan sama olekaan. Niin muuten tää jakso on varmaan jo aika pitkä, joten tää on tarpeeksi. Tää oli tän päivän Minecraft. Nähdään ensi kerralla. Moro moro!